paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Meikäläisen nimi on Jonna Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on Jonna Loks testaa 2. Lakriks, Hallon ja Karamel Marabu. Tännöstä tänään testissä. Joo. Tännestä sitten on testin aika. Lakriks, Hallon ja Karamel. Katsotaan. Mitä mahtaa tykätä? En tiedä. Se näkee sit. Tää haisee tai tuoksuu ja lakritsilta. On enää tosta tommonen ja kyllä tästä maistuu karamelli ja lakritsilta. Sananano annetaan 4.5/5. No joo. Joo. Ihan ok. 4.5/5 on se arvosano. Joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Ira kanavani, Ira kanavani.